Moi. Niin mikä O- tuo asia oli? No niin, Mitä sä haluaisit kertoa meille? No niin, tää on Tuukon voice acting ja Eero, sä et ikinä voita mua, koska sä oot niin paska. No, lisää. Ja koska Eero, tiedätkö miksi sä voita mua? Koska mä pystyn olemaan saunassa enemmän kuin sä. Äiti, en mä halua mennä saunaan. Ei jumalauta. Ja arvo mitä? No, Mä mitä? saan syödä 3 littiä aamupaiksi ja sä et, koska se on niin paskaa. Entä sun pitää valvoa pitäpä? Koska mun äiti ei kiinnosta, tai kyllä sitä kiinnostaa, mutta niin, mä menen tee sanaa, koska mä saan valvoa kauemmin, koska sä oot ihan paska. Joo, selvä.